Tervehys kaikille ja tervetuloa Totuuden etsijöiden kanavalle. Mä löysin täältä nytten Alipi-leheltä tähän Jaana Kavoniukseen liittyen. Hän on tehnyt Alipi-lehti on tehnyt ainoana niin sanotusti valtamediassa jutun tästä Jaana Kavoniuksen jutusta, keissistä. Niin käydään tää läpi. Ja mä laitan tosissaan tämän jutun linkin tuohon videon tekstikuvaukseen. Voitte käydä itse sieltä lukasemassa sitten myös tämä asia. Eli tämä on eilen uutisoitu ja Länsi-Uudenmaan käräjäoikeus vangitsi Totuuspuolueen puheenjohtaja Jaana Kavoniuksen. Ja presidenttiehdokkaaksikin ilmoittautunut Kavonius vangittiin poissa olevana ja hänet määrättiin heti kiinni otettavaksi. Hänet on etsintä kuulutettu jo viime syksynä. Totuuspuolueen puheenjohtaja Jaana Kavoniusta vastaan on nostettu Alipin tietojen mukaan syytteitä yli 40 epäillystä rikoksesta ja hänelle vaaditaan noin 5 vuoden ehdotonta vankeustuomiota. Epäiltyjen rikosten uhreja on arviolta 10. Osa epäillyistä rikoksista on jo ehtinyt vanheta, sillä Kavoniusta ei ole saatu haastettua oikeudenkäyntiin, joka oli tarkoitus pitää maaliskuun alussa. Syytteitä Kavoniusta vastaan ovat nostaneet 3 syyttäjää, jotka tänään vaativat Länsi-Uudenmaan käräjäoikeutta vangitsemaan Kavoniuksen. Länsi-Uudenmaan käräjäoikeus katsoi, että Kavoniuksen kohdalla vangitsemisen edellytykset täyttyivät ja hänet määrättiin välittömästi kiinni otettavaksi. Mikäli Kavonius tavoitetaan, on oikeudenkäynti järjestettävä 2 viikon kuluessa siitä, kun hänet on otettu kiinni. Sitten tässä käydään näitä vangitsemisen perusteita läpi. Karttamisvaara ja jatkamisvaara. Vangitseminen on ankarin rikosprosessuaalinen pakkokeino, jolla pyritään turvaamaan rikosprosessi ja rangaistuksen täytäntöönpano. Vangitseminen on mahdollista, jos epäillystä rikoksesta ei ole säädetty lievempää rangaistusta kuin 2 vuotta vankeutta. Tilanteissa, joissa rikoksesta säädetty rangaistus on lievempi kuin 2 vuotta vankeutta, mutta siitä säädetty ankarin rangaistus on vähintään 1 vuosi vankeutta, voidaan epäilty vangita vain, jos on syytä epäillä jonkin vaaraedellytyksen täyttyvän. Vaaraedellytys. Länsi-Uudenmaan käräjäoikeus katsoi, että Kavoniuksen kohdalla täyttyi 2 vaaraedellytystä, joita olivat karttamisvaara ja jatkamisvaara. Karttamisvaaralla tarkoitetaan sitä, että rikoksesta epäilty karttaa esimerkiksi oikeudenkäyntiä. Kavonius on kertonut useissa sosiaalisen median julkaisuissaan asuvansa turvaosoitteessa. Lisäksi hän on julkaissut tiedotteita, joissa kertoo hakevansa turvapaikkaa Slovakiasta ja Unkarista. Jatkamisvaaralla tarkoitetaan rikoksesta epäillyn rikoksen toiminnan jatkamista. Kavoniuksen epäillyt rikokset sisältävät useita kunnianloukkauksia ja törkeitä kunnianloukkauksia. Häntä epäillään myös vainoamisesta ja yksityiselämää loukkaavan tiedon levittämisestä. Alipi ei tavoittanut Kavoniusta kommentoimaan vangitsemistaan. Kavonius julkaisi kuitenkin eilen sosiaalisessa mediassaan laajan tekstin, jossa hän käsitteli syytteitä. Hänen näkemyksensä mukaan syytteet olisivat poliittisesti motivoituja. Julkaisussaan Kavonius myös syytti useita yksilöitä ja ryhmiä, mukaan lukien entisiä virkamiehiä, poliiseja ja tuomareita vakavista rikoksista. Kyseinen julkaisu on sittemmin poistettu. Tämmöinen juttu. Alipi-lehdessä tosissaan googletin ja en löytänyt sitten niin sanotusti isommista valtamedian kanavista liittyen Jaana Kavoniusta. Tästä Jaana Kavoniuksen vangitsemisesta mitään lehtijuttua. Joo, mutta ajattelin tästä tehdä vielä videon, eli tästä Alipi-jutusta, jos joku jäi siitä tiedotevideosta vähän niin kuin
arvailujen varaan, että mitä niin kuin, millä perusteella Jaana on esitetty vangittavaksi käräjäoikeudessa ja myös sitten päätetään, että otetaan kiinni, jos hänet sitten tavataan. Mutta kiitos sulle, kun katsoit videon. Laita tälle videolle tykkäystä ja aina sinne videon kommentteihin voi laittaa Jaanalle terveisiä tai sitten jotakin muuta kommenttia laittaa myös meille totuudenetsijöiden studioon. Ja ihan mikä tahansa kommentti edistää aina näiden videoiden näkyvyyttä. Ja sosiaalisessa mediassa jakaminen auttaa myös näiden katselukertojen saamisessa, että Jaana asiaa saadaan kuulluksi. Mutta kiitos sulle, kun katsoit videon ja oikein ihanaa iltaa sinne vielä ja loppuviikkoa. Hei hei!